No niin, putran saaren vähän. Nyt ihan oikeasti ongittamaan. Toivottavasti ei vaan vesi saa iske vähän se ripeeksi, mutta satteellahan se syö hyvin. Onpas vesi yllä. Mutta kokeilla, jos se jotain sinttiä vähän antas. No niin. Pettäkö kisaa, kuka saa ensimmäisen? Kenpä ensimmäisen kala? Niitä meidän pilikkireissuja ei lasketa, vaikka ne oli tänä keväänä. Nyt aloitetaan niinku tää kesäkausi, kato tuota. Olihan se talve, mutta tätä vuotta. Ai saatana. Sitä syystä ei tuu, ei se oo pohjassa, mutta kelluu sivuttaen tuo kohdus. Liian kevyt paino siellä. Mitä kuuluu? Nauha. Ei tämä onneksi saraffi. Meidän startti. Entä sinttiä, kun me ei puhuta. Mutta kyllä sillä jotakin elämää on. Miltä kävi? Salakan pentuja veikkasi. On pientä sinttiä, kun me ei puhuta. Ja kerrättä rauhassa. Joo, ei se mutustele vaan. On se peli jo alkanut niinkään. Ei se nyt perana. Tuonne päättyy rakennettu joku häkkö. Ei vissiin saa olla Utran rantaterassikka auki. Oli kai valitettu siitä, että häiritään. Siinä kyllä olisi ihan mukava käydä. Kaipa se on sitten sillä lailla. Nyt puhutaan. Salakka se on, salakka se on. Se on jo sen kokoinen, että se puhuu. Eiköhän laskenut sun kumpeen. Hui, kun on viikossa. On edes yksi saatu, että ei ihan tyhjiin käsin. Taittaa sai ruveta juman, ketä meitä hätistelemään tän. No, sepä on lähettävä sitten jääkiekkoa kahtomaan taas. Jos näin on ollakseen. Ja kuule vasta syömään saattelemaan. Ei täällä tuonne kastella. Jos kuivin edes kerittää tuonne autolle. Se ketuttaa kuka saa ja kenelle annetaan. Yksi kala vain tuli. Yksi pien salakka, ei meillä. No. Tämmönen reissu oli tämä.